No niin, tervetuloa ja menoa tänne Let's Eat Some Saipan pariin, vai mikäs tää oli, vai miten se meni? Ihan sama. Mutta todellakin tänään vietetään todella tylsää sunnuntai-iltaa ja koska ei ollut mitään tekemistä, niin pitää sitä nyt miehen itseään viihdyttää jotenkuten ja tällä kertaa ajattelin taas syödä vähän kaiken näköistä jo kenties ennalta tuttua tavaraa. Nimittäin jääkaapin perukalta löysin Nakamoritsini, joita jostain kumman syystä en ole syönyt nyt viime aikoina. Ja näitä on tosiaan jäljellä tämän verran pöytää täydeltä tätä paskaa. Ja jotta nyt ei ihan pelkästään vanhaa toisteta ja tälleen, niin mulla on pieni spesiaali tähän haasteeseen. Eli tällä kertaa en juo piimää helpottaakseni tuskaa kun syön näitä, vaan minulla on pulloja täällä, joita kuka tahansa voi, mitä mä laulan, 6 litraa, kyllä 6 litraa Coca-Cola Lightia ja siihen päälle 3 pakettia Mentosta. Eli mä keksin tommosen pienen hauskan leikin itselle tähän sunnuntain rattoillan kunniaksi. Eli mä ajattelin vetää tosta yhden Nakamoritsin itselle ja mä saan lievittää itseä ainoastaan laittikokiksella sillä eholla, että mulla on Mentosta suussa. Ja jos joku talipää ei tiedä mitä tapahtuu kun laittaa Mentosta ja laittikokista sekaisin, niin sitten on talipää, mutta kohta se selviää. Mut joo, eikä pikkuhiljaa lähdetä haasteen perään, haasteen perään. Nakamoritsia, pientä mentosia, vähän laittikokista ja pieni possuinen. Nakamoritsia, pientä possusta, villasukatkin on aivan ihanaa. Eli tosiaan tässä ei sinänsä mitään haastetta taas ole, eli ei oo aikarajaa tai pientä omaa majaa. Ja mitä mä taas sekoilen, eli taas vaan vedetään Nakamoritsi ja sitten sinnitään niin kauan, että saadaan pientä helpotusta ja se helpotus ei tule varmaan olemaan kovin helppoa. Helpotus ei ole kovin helppoa, muistakaa se lapset. Mut mä joudun psyykkaa itteen taas vähän ennen kuin aloitan tämän haasteen, koska mä muistan kuinka paha paskaa tämä oli. Tämä oli. Mutta joo, aloitetaan. Ja mulla on tosiaan tossa Nakamoritsia vaikka kuinka paljon pöydällä, mutta tällä kertaa ajattelin aloittaa pienemmästä. Jos ei tuli sutta tarpeeksi, niin onpa tossa vähän nakaa popsittavaksi enemmänkin. Mikä se oli se pieni tuolla? Oi, tuon mä haluan. Pieni söpö. Kuvittelen nyt se on maukas mansikka suoraan kesätorilta. Makeus oikein valtaa suuni niinku tähän tyyliin. Ei, teeks mä tän uudestaan? Teeks mä tän uudestaan? Kyllä mä teen sen uudestaan. Antaa mennä. Ja puree. Oh god, mä avaan valmiiksi jo näitä. Ja tällä kertaa mä tosiaan nielasen näitä Nakamoritseja, koska en halua samanlaista ai saatana, samanlaista mahakipua kuin viimeksi. Mä koitan pureskella mahdollisimman kauan tätä. Ai haakeli, okei. Ai saakeli polttaa. Menen tosta helpotusta. Ai saakeli polttaa suuta. Ai kauhean. Okei, uudet mentokset. Oh. Ai saakeli, polte on aivan järkyttävä. Ei muuta kuin uutta mentosta.
mentokset ja... Suuta polttaa. Auki jäänyt saakeli. Mene kuori. Kieli palaa. Mä pöytä ihan kokiksessa, lattia ihan likomörkä. Mun suuta polttaa. Vanhat mentokset pois ja... Otetaanpa uusi kokiski. Nopeasti meni pullo. En tiedä menikö kuinka paljon suuhun, mutta kokeillaanpa tälleen toisella tavalla. Ei kun kaikki on niin märkänä, mä saan auki edes näitä. Jos mä laitan tästä suoraan tänne ja siitä sitten... Mitä vittua tällä tapahtuu? Polttaa! Ai niin, mentokset! Mentokset! Pakko ottaa pientä väliaikaa. Lattia on ihan märkä. Pöytä. Mun matto on varmaan ihan pilalla. Ei voi mitään, polttaa ihan törkeästi. Pakko ottaa lisää limukkaa. Uusi pullo, koska tosta lähti hapot jo. Oliko tää poltee vähän lievittänyt, mutta kun se vieläkin polttelee. Fucking mento. Älä karkaa. Nyt mä näen. Oh God! Taitaa tulla vesivahinko tänne. Tai Coca-Cola vahinko. Silmiäkin kirvelee. Kokista on lentänyt aika kivasti silmille. Poltekin alkaa pikkuhiljaa häviämään, mutta kun meillä on tää viimeinen pullo, niin eiköhän leikitä tälläkin sitten vielä. Mä olisin voinut jyrsiä näitä. Vielä on pakkamentoksia. Laitetaan tonne kokiksen sekaan ja pitäisikö mulla olla tässä vieressä, jos mä saisin Coca-Cola kylpy. Ei, tuskaa mulla on hirveä siivoaminen tässä, mutta ei voi mitään. Nyt oli hauskaa. Mennään tähän viereen.
How you doing today? Oh Jesus! Kattokaa, kattokaa, kattokaa! Pöydältä valuu kookista, kookista ja kookista. Pöydältä valuu kookista, kookista. Huhhuh. Voin kertoa. Mulla on kieltämättä pieni siivoaminen tässä. Mun tuoli on ihan kokiksessa, toi matto on ihan läti märkä. Mun pöytä on suht karsees kuosis. Lattia pitää kuivata. Mä oon ite ihan läpimärkä. Kaikki menee pesuun. Mut ei siinä. En mä tiennyt, että se noin pahasti kuohuis yli. Oli kyllä ihan törkeä siistiä. Pitää joskus vetää uudestaan. Todellakin oli niin hauskaa. Todella hauskaa. Enhän poltakaan yhtään. Tainnut vähän polttaa, mutta mulla on niin hyvä mieli nyt, että ei tommonen pikku poltekaan haittaa yhtään mitään. Mutta ei siinä. Mä alan siivoamaan tässä pikkuhiljaa paikkoa ja pakko vetää joskus uudestaan ehkä jollain porukalla. Tää oli niin hauskaa, että tästä saa varmaan isolla porukalla hyvät naurut. Jes, tää oli Kukkis ja mä moikkaan tästä ja alan siivoamaan. Moro! Yeah, aivan vitu hienoa. Aivan vitu hienoa.